Tuuksää. Eikä. Älä sano, että sulle kävi niinku mun pyörällä. Kävi joskus. Ja korjattiin. Tuu alas. Vedetään tää tyylillä. Sisäkurvissa. I don't care. Toi meni mulle tiukaksi. Oli pakko vetää drifting, muuten en olisi päässyt. Vedetään vähän keulaa taas. Ja endoa ja driftiä. Okei, vedetään tonne ylös. Vedetään tonne ylös. Oi! Jätkä hyppii yli purojen. Ja tämmöstä jokien tai ojien. Oha! Jätkä meinaa lukittaa sitten yli. Mä menen hyppää tuo hitsi ojan yli. Mitä? Oho! Mitä sä teet? Sä pisit paikalla jonkun varsin. Noin varsin. Vedetäänkö ylös? Vedetään vaan. Siis jos me päästään ylös. Ainahan sopii yrittää. Päästiin. Noin. Mihin sitten? Mennäänkö salaiselle majalle? Oho. Niin multa kannattaa tehdä näin. Sairaan nopee. Eli. Asia. Siesiä. Vedetään tänne. Okei. Lakkaan. Tää on vähän niinku ummessa. Tai ei vähän niinku, vaan se on ummessa. Koska tossa mä kyllä. En pääse. Keke! Oh, siellä on Keke. Housut. Mä luulen, että scheissesit housut. Et sulla tuli scheisset housut. Tässä vedetään ylös. Se on vähän niinku ummessa. Siitä ei pysty ajaa. Aha, mä mokasin just niinkun. Ei mennäkään sinne, sinne on niin järppää reitti. Vedetään uppari. Joo, vedetään. Mistä? No ei. Okei. Ja loppu. Tuolta kyllä ehkä pääsee kalliolta. Täällä pääsee melkein. Mulla on kyllä vähän shaissee rengas. Aha. Vedetään tielle vähän keulua. No vielä. Noin. Sori. Niin, no katsi ehkä pitää polkimet sillain niinku
Eeli on oikeesti paljon parempia ja maasta, mut sillä on uusi pyörä, ei oo vielä tottunut. Verrataan. Mä olin mitä kuska Jussiin, kun mä yritin mennä tuohon hitsin puulle. Mä olisin ottanut sen kiinni. Niin mäkin. Hitsillä. Ota vauhti. Kunnon trial man. Trial man. Arvaa mitä? Ei hitsi, mä yritin heittää sen päälle vielä. Liian pitkäs meni. Melkein tiellä. Voisin tässä vähän keuloa. Ei totta. Oho. Kun se ensin raakin. Taas. Mura. Ai Endo. Mistä? Ai sä meinaat vetää kiinni. Ehkä itse. Niin sit se on vähän rip kaikki. Rip. Oh. Mulla on siinä kiva vittu. Vois vetää tästä keket. Mitä sä teit? Eli et tehnyt. Tossa on kiva polvi. Rikotaan varmaan kaikki liikennesääntöitä. Sillä lailla, että poliisisääntöitä. Ei ihan lähtenyt. No ehkä vähän rikottu liikennesääntöjä. Nyt lähtee Geja. Vois yrittää polkea Gegeen. Vois. Okei, tästä ei kyllä mitään Gegeen voida. Ei mennyt vielä. Mä en oo pitkä aikaa keulunut, mulla ei vähän edes 4. Mitä? Miksi kun teit tällain? Jotain hitsiäksäreitä. Niin, mulle tuli noin joskus, mutta ei tuonut synä. Kaska. Voi kaska. Mä en saa sitä piirroa, sitä kuulla. Voi kaska. Eli kenkä tässä. Vois koittaa rikkoa Endo-enkät ilman jarrua. Jäätikö sulla kettu? Voi rikko. Haluatko mä vedän tuo? Okei, sun kanssa ehkä laittaa ne. Koitaa keuli seisaalteen. Jumaa! Mulla ei lähde tehdä ollenkaan tykä. Mulla yleensä lähtee vähän paremmin. Ihan niinku vinkki. Tuuks sä? Vedetään Indo. Vois vetää Indo eteen. Oho, aika huono teettö. Nousi ehkä sentiin, eikä kutsuna. Lähtee Endo. Niin. Häh? Ai sun keke. Ai ruuteet. Ehkä ensi video. Koska muuten tulee ehkä 20 minuuttia silloin ihan. Meillä on mennyt jo ainakin 2. Mitä? Ei sitä voi. Läpi.
Voisi jättää ihan vaan tällainen. Voisi vetää tosta sun MLG-hyppyristä. Tässä on MRGG. Ei. En mä tiedä. En oo perehtynyt. Ihan sama. Joo, mut hei. Tää video alkaa pikkuhiljaa olla tässä. Toivottavasti tykkäsit. Jos tykkäsit, oli kerta. Ja niin.